Otanko mustin lihan? Ei. Otanko mustin lihan? Ei. Ota junnun tissit. Otanko mustin lihan? Ei. Otanko mustin lihan? Ei. Otanko mustin lihan? Ei. Ota junnun tissit. Otanko mustin lihan? Ei. Otanko mustin lihan? Ei. Otanko mustin lihan? Ei. Ota junnun tissit. Otanko mustin lihan? Ei. Otanko mustin lihan? Ei. Otanko mustin lihan? Ei. Ota junnun tissit. Otanko mustin lihan? Ei. Otanko mustin lihan? Ei. Otanko mustin lihan? Ei. Ota junnun tissit. Otanko mustin lihan? Ei. Otanko mustin lihan? Ei. Kappaleen loppu. Maikki ei tää kappaletta ikinä kesken. Maikki laittaa kappaleen. Bonotsu, otatko mustin lihan? Hei, otatko mustin lihan? Ei. Otetaanko junnun tissit? Joo.